Moro ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden pakettien avauksen pariin. Tänään taas uuden TOTS-pakettien avauksen parissa ja tänään olisi vuorossa Bundesliga-totsit. Mä tuun luultavasti tekemään vielä toisen videon näistä Bundesliga-totseista, mutta tänään avataan jo vähän paketteja ja mennään katsoa, että mitä paketteja siellä mahtaisi olla. Katsotaanpa ihan alkuun vielä tää meidän TOTS, eli tästä näin, ja siis tässä se on. Täällä on muun muassa Leva, Aupa, Thiago, onks tää Kolasinats, kyllä, Fursper, sitten Keita, tässä Dembele, Piszczek, Hummels, Süle, sitten onks tää Süle? Kyllä, sitten Neuer maalissa, täällä on Bauman, Lahm, Orban, Robben, Grifo, Modeste, Werner, Plattenhardt, sitten Fabian, Guerreiro, Kruse ja Stindl. On erittäin hyvä TOTS, olisi siistiä saada. Tänään olisi tavoitteena saada edes yksi Bundesliga TOTS, olisi mahtavaa. Mutta mennään nyt sitten kattoo vähän, totta kai katsotaan vielä nopeasti. Tai no joo, joka tapauksessa, no unohtakaa toi mitä mä äsken sanoin. Katsotaan nyt, että mitäs pakettia me avataan, eli ihan alkuunsa avataan yksi All Players paketti. Sitten me avataan 2 5 tonnin pakettia ja yksi Premium Gold Pack. Sitten olisi tarkoituksena avata 5 15 tonnin pakettia, 3 näitä 25 tonnin pakettia ja 1 Mega Pack ja sitten 1 50 tonnin paketti. Sen lisäksi me avataan 4 näitä Premium Gold Players paketteja, sitten 1 Premium Silver Players paketti, sit avataan tää Prime Electrum Players paketti, 2 Team of the Week pelaajaa pakettia meillä myös on, sit meillä on 3 Bundesliga Premium Players pakettia, mutta tää näyttää vaan 2, koska meillä on 31 pakettia, joten se ei sitä yhtä näytä, koska tää story näyttää vain 30 pakettia, niinku varmastikin aika moni sen tietää. Joka tapauksessa me tullaan tosiaan avaan näitä vielä paljon enemmän, ehkä tiistaina, en vieti ihan tarkkaan, että mikä päivä, siis nyt kun tää video tulee, tää on varmaan tiistai-päivä, kun tää video tulee, mutta niinku nyt kun mä kuvaan, niin nyt on sunnuntai, ja nyt mä puhun siitä, että tiistaina mä tuun kuvaamaan ja avaamaan lisää näitä paketteja. Toivottavasti ymmärsitte, nyt joka tapauksessa ekana pakettina tää All Players-paketti, tästä näin äksää, come on, oisko mitään hyvää, oisko mitään, se on, ketä se mahtaa olla, se on Buffal. Sitten olisi vuorossa 2 5 tonnin pakettia, tästä eka, näistä missään tapauksessa odota mitään, mutta ei sitä koskaan tiedä, non-reo sieltä kuitenkin tulee, mutta joka tapauksessa näistäkin voi tulla parhaassa tapauksessa jotain, mutta harvoin kuitenkin. Joka tapauksessa tosta noin lähti toi puku menemään ja tästä avataan sitten vielä toinen cold pack, come on, tulisiko nyt jotain, en kyllä usko, seuraare pelaaja, se on sillä ihan hyvä juttu, se on tämä. Pinto, no ei nyt mikään, ei todellakaan mikään erikoinen rare-pelaaja, mutta rare-pelaaja on aina rare-pelaaja. Sit ois vuorossa tää meidän yksi, toi 7,5 tonnin paketti, tästä näin vaan, come on, oisko nyt jotain hyvää? Se on vähintään 84, se on ihan ok juttu kuitenkin, se on huon mata. No, ei, no ihan ok 84 ja ihan ok 7,5 tonnin pakaks, mutta joka tapauksessa kyllä mä niinku vielä jotain parempaa jossain vaiheessa todellakin odotan, mutta sit voitais avata vaikka se hopea paketti täältä näin. Se voisi olla ihan hyvä tähän vaiheeseen, eli Premium Silver Players paketti lähti tästä näin käyntiin. Se on kultapelaaja, se on Markkano. No ei nyt mikään ihan huono, niinku Silver Packiksi missään nimessä, mutta ei nyt ehkä mikään ihan paraskaan. Mut ei mitään valittamista. Sit ois vuorossa 5 15 tonnin pakettia. Oisko nenällä tästä? Come on, nyt jotain hyvää. Please, oo joku hyvä, mutta se ei näytä, se ei oo ees rare-pelaaja, se on Klose. Sitten vaan tästä näin toinen 15 tonnin paketti. Come on, nyt oisko jotain? Jälleen non-reo, 2 non-reo-pelaaja täältä tullu. Mikä tarkoittaa sitä, että seuraavaksi, kun me avataan 15 tonnin pakettiin, niin mä uskon, että nyt sieltä tulee jotain hyvää. Mä oikeesti uskon siihen,
koska kaksi non-rail-pelaajaa tullut putkeen, niin se tarkoittaa sitä, että nyt tulee jotain erittäin hyvää. Tästä näin, come on, oisko tots? Tosta noin. No ei taida olla mitään erikoista. No, eipä todellakaan ollut mikään hyvä. Se on se sen joon. Vielä kaksi näitä saadaan, eli tästä toiseksi viimeinen 15 tonnin paketti. Come on, jälleen pikku flöö. Se onks tätä hits kyllä. Ja vielä viimeinen 15 tonnin paketti. Come on, ei oo walkouttia. Nää oli huonoja paketteja tällä kertaa. Ei mitään erikoista näistä tullu, se on Carrasso. Mä voisin sitten avata 4 näitä Premium Gold Players paketteja. Kyllä ne vois olla ihan hyvä nyt avata. Tästä eikä näistäkään en kyllä usko mitään erikoista. Näistä harvoin mitään hyvää tulee. Se on Mirallas. Sitten tästä vaan toinen Premium Gold Players paketti. Oisko nyt jotain hyvää? Ei. Tänään ei oo mitään erikoista vielä tullu. Se on tää Guewe tai Gaie, miten ikinä sanotaankaan. Sitten meidän kolmas Premium Gold Players paketti nyt. Come on, jotain parempaa pitäis pystyä sieltä tulemaan, se on Kevin Volland. Ja nyt olisi aika avata meidän viimeinen Premium Gold Players paketti. Come on nyt, oisko mitään? Ei. Se on tämä Vaingu, ei mitään haju miten toi pitäis sanoa. Sitten olisi vuorossa Prime Electrum Players paketti, eli 12 pelaajaa, 6 niistä on kultaista, 6 silveriä ja 6 pelaajaa näistä 12 on rare pelaajaa. Toivottavasti olisi mahdollisimman monta kultarare pelaajaa, mutta tästä joka tapauksessa nyt ei ole ainakaan walkout, ei taida olla mitään erikoista, se on CM, se on Trigueros. Nyt avataan 3 Bundesliga Premium Players pakettia. Näistä mä odotan jotain hyvää. Näitä mä tuun tekeen siis lisää ja avaamaan, mutta nyt tänään niinku alkupaloiksi avataan 3 näitä. Come on, tästä näin. Nyt please on. Se on walkout ekasta! Loistavaa! Come on, onks se sininen? Kyllä! Se on sininen walkout, loistavaa! Kuka se on? Se on Saksa. Come on, LP. Se on tää, kuka tää on? Tää on Latteen Heart, loistavaa, 88 reitteet, LP, aivan huikee paketti, ekasta saksalainen, Tots Walkout, come on, Latteen Heart. Täällä voi olla jotain muutakin vielä, mutta hei, come on, ekasta Walkout, aivan mahtavaa. Nyt sit tästä X, please oo jotain muutakin, sieltä ei koskaan tiedä. No ei oo, eikä mua missään nimessä haittaa. Onks se niin, että nää on siis untradeable? Kyllä, mutta mua ei missään nimessä haittaa, loistavaa. Mutta siis hei, me saatiin ekasta tämmöisestä pakasta walkout, come on, first owner, niin kuin näette. Ja tää on tosiaan untradeable, niin kuin on se jo sanonut, että tätä ei voi myydä, mutta se ei haittaa. Pistään tää nyt klubiin, aivan huikeeta. Joka tapauksessa nyt olisi vielä 2 näitä Bundesliga-paketteja vuorossa ja odotukset on korkealla. Come on, sitten vaan lisää näitä Bundesliga-paketteja pöytään. Tästä meidän toinen, tää oli niin huikee se eka. Come on, oisko tokasta jotain? Nyt ei oo mitään, come on. Se on pikku flea, mutta se ei mua missään nimessä haittaa. Onks se taas tää hits? Kyllä. Sit ois vielä tän päivän viimeinen Bundesliga Premium Players paketti. Se eka oli niin huikee, että nyt odotukset on korkealla. Come on, please oo walkout. Ei oo walkout, mutta onks jotain muuta? Ei oo, mutta mä siis tuun tekee näitä vielä lisää. Se on Rode. Mä tuun tekee näitä lisää. Ja mä toivon, että mä tuun saamaan vielä lisää noita walkoutteja. Se olisi aivan mahtavaa. Mutta saas nähdä, mutta seuraavalla kerralla tuutte näkeen. Toivottavasti lisää näitä Tots Walkoutteja, mutta nyt on vielä kuitenkin paketteja jäljellä, mitä olisi tarkoitus avata. Sit ois vuorossa 3 Rare Gold pakettia. Come on, tästä meidän eka. Oisko täältäkin jotain hyvää, ois mahtava saada, mutta ei ainakaan ekastu mitään erikoista. Se on, onks tää Areola, kyllä. Sitten tästä meidän toinen Rare Gold Pack, come on. Oisko joku special kortti? No ei oo, se on pikku flea, mutta se ei todellakaan mua haittaa. Se on Nolito. Sitten tästä vielä viimeinen Rare Gold Pack, mitä tänään avataan nyt. Please, come on. Ei tarvitse mitään erikoista olla, se on tää Dejan Lovren.
Sit ois vuorossa Megapack, eli 35 tonnin paketti, ja tästä näin vaan avataan se. Näistä ei kyllä koskaan tuu mitään erikoista, niin kuin taas näette, se on tämä Lopes. Meillä olisi 3 pakettia jäljellä, Rare Players Pack, eli 50 tonnin paketti ja 2 Team of the Week pelaajapakettia. Tästä ekana 50 tonnin paketti, tehdään se pikkurillillä. Toisko vähän tuuria? Come on, sä pystyt siihen. Ei oo ainakaan walkoutoksi tai muuta. Nää on surkeita nää 50 tonnin paketit. Sieltä tulee Carlos pakkaa. Nää on ollut viime aikoina. Näistä ei vaan oo tullut mitään erikoista. Mutta vielä siellä on ne kaksi Team of the Week -pakettia. Siellä on kyllä niin huikea Team of the Week, että olisi aivan mahtavaa saada näistä walkout. Mä en oo ikinä saanut Inform walkouttia. Oisko tänään sen aika? Tästä äksää, please. Oisko mitään? Ei oo ainakaan ekasta walkout, mutta kuka se on? Jättimäinen Flair. Se on Cam, se on Almiron. Eli käytännössä se surkein, mitä voi oikeastaan saada. Entä mitä tulee tästä toisesta paketista? Please, oo walkout. Ois aivan mahtavaa. No ei oo walkout. Mut se voi olla silti jotain muuta hyvää. LV, se on El Shaarawy! Loistavaa! 86 El Shaarawy! Noni, tää oli kans yks semmonen, mikä ois sillai kohtuu jees saada. Ja niin me myös saadaan. Come on, katotaan tän hintaa. Loistavaa, El Shaarawy. Se on varmastikin joku 40 tonnia suunnilleen näyttäis olevan. On kyllä ihan mukiin menevä pelaaja, ei siinä mitään. Heittään se tosta nyt ainakin aluksi vaan klubiin. Ja niin, loistavaa. Tämän päivän pakettien avaus olisi sitten vähän niinku siinä. Saatiin se, mitä tultiin hakemaan, eli Bundesliga Tots. Ja se oli vielä walkout, loistavaa. Ja sit saatiin kans 2 informia, mutta ne oli varmoista informpäkeistä. Mutta toinen niistä oli El Shaarawy, mikä ei ollenkaan ole mikään huono. Toi Inform. Ja joka tapauksessa nyt olisi aika lopettaa tää video. Lisää näitä Bundesliga-totseja mä aion avata, koska noi näyttää niinku niin OP:lt noi paketit, joten mä toivon, että sieltä tulee jotain lisää hyviä pelaajia. Nyt olisi kuitenkin teidän aika tilata kanavaa, sillä kohta menee 13 tonnia rikki. Ois mahtavaa, tai siis se on mahtavaa sit kun se menee, joten ei muuta kuin tilaamaan vaan. Ja muistakaa myös tykätä videosta ja kommentoida ja tehkää ihan mitä haluatte. Se olisi mun puolesta, moi!